No niin, kaikki olette lämpimästi tervetuloa mukaan tähän meidän kokouksemme. Ihanaa, että tekin olette siellä TV-ruudun ääressä. Tervetuloa meidän uuden vuoden konferenssimme, mitä meillä on täällä Itä-Pasilassa, Veturitori 2. Tämä on meidän toinen päivä tässä konferenssissa. Meillä on ollut mahtava eilinen. Eikö se ollut näin? Oletteko voitte, kaikki, jotka olitte täällä läsnä, te voitte voiko joku sanoa oikein kunnolla aamen? No niin, nyt te kuulitte, että mä en puhu vaan pötyä, vaan se on todella totta, että Herran henki, Pyhä henki oli todella vahvasti läsnä täällä eilen. Tapahtui mahtavia asioita myös tuossa iltatilaisuudessa. Mutta tänään me jatkamme. Me olemme tosi kiitollisia siitä, mitä Jumala tekee jokaisessa tilaisuudessa. Meillä on odotus siihen, missä me tulemme koolle palvomaan, ylistämään häntä, niin me saamme myös kokea, nähdä asioita, mitä Pyhä henki tekee nyt. Ja me uskomme siihen, että meidän Herrallamme on jotakin uutta meidän maamme varten. Jeesus haluaa tehdä uusia asioita meidän maassamme. Hän haluaa ilmestyä meidän keskuuteemme. Hän haluaa tulla vierailemaan meidän seurakuntimme. Hän haluaa tuoda meille toivoa, uskot ja haluaa varustaa meidät ihan uudella tavalla. Koska me tiedämme, että Jeesus on luvannut, hän on puhunut sanassaan, että ennen kuin hän tulee takaisin, niin evankeliumi Jumalan valtakunnasta tulee leviämään jokaisen paikkaan, jokaisen maahan, jokaisen heimon tai kansakunnan luo. Ja se tulee menemään eteenpäin voimassa. Kun me tiedämme, että kun Jeesus itse toimi täällä maan päällä, kun apostolit lähtivät liikkeelle, niin se oli voimassa. Se oli Pyhän Hengen voimassa, Pyhän Hengen voitelussa. He lähtivät liikkeelle ja veivät sitä, tekivät niitä samoja asioita, mitä Jeesus oli tehnyt, kun ne oli kulkivat hänen kanssaan. Tätä Jeesus Kristus, meidän Herramme, haluaa tehdä myös Suomessa. Hän haluaa varustaa meitä uskovina tätä aikaa varten. Hän haluaa, että me emme katsoisi oikealle ja vasemmalle, vaan että me saisimme päästä sisään ja kokemaan sen Jumalan valtakunnan todellisuus ja ulottuvuus. Ja tämä on myös tämän uuden vuoden konferenssin tarkoitus. Tämä ei ole vaan viihdettä tai jotain tällaista. Me olemme täällä, koska me haluamme, että Pyhä Henki saa varustaa meidät hyvällä opetuksella, että me saamme nähdä, mitä hän haluaa myös tehdä. Että me saamme uskoa ja luottamus siihen, että Jumala haluaa, että hänen seurakunta on voitossa seurakunta. Jumala haluaa, että sinä voit myös varustautua tätä aikaa varten. Ja tämän takia me olemme myös täällä koolla Pasilassa, koska meillä on odotus siihen, että Jeesus elää ja toimi ja voi hyvin. Halleluja. Hän ei ole menettä, hän ei horju siinä valtaistumellaan, vaan hän sanoi opetuslapsilleen, menkää kaiken maailman, koska minä olen teidän kanssanne joka päivä. Minä olen annettu kaikki valta maan päällä ja taivassa. Ja me tiedämme, että se on sellainen Herra, mitä me palvelemme. Jeesus on sama tänään, eilen ja iankaikisesti. Ja hän haluaa tehdä minun ja sinun elämässäsi uusia asioita. Hänellä on jotakin jokaista varten, just tätä aikaa varten. Ja me toivotamme myös sinä, joka olit ruudun ääressä, jos sulla on mahdollisuus, niin olet niin lämpimästi tullut Elävän sanan seurakuntaan Itä-Pasilassa Veturitori 2. Ja meillä on tänään nämä tilaisuudet, muut tilaisuudet, mitä meillä on vielä tämän viikonlopun aikana jäljellä, siis jatkuu tänä iltana kello 18 täällä paikan päälle, mutta näkyy myös suorana lähetyksenä TV7 Plusan puolella varti yli 6. Huomenna meidän tilaisuutemme tässä samassa paikassa on alkaa kello 16 täällä paikan päällä ja sitten lähetys alkaa kello 16.15. Sä oot niin lempimästi tervetulleen mukaan tähän, mitä Jeesus tekee nyt, mitä Jeesus tekee tässä ja tässä paikan päällä. Ja me haluamme, että mitä me koemme tässä yhdessä, että se välittyy sinun, myös sinun kotiisi, missä sä oot. Että ole avoin Pyhälle Hengelle ja odottaa, niin kuin Jeesus on luvannut meille, mitä niin Jeesus itse on sanonut. Jos me anomme isältämme hyviä asioita, niin
kuinka paljon enemmän hän haluaa just nimenomaan sitä antaa meille, jos me annamme hän hyviä asioita. Me luotamme siihen, että meidän taivan isämme ja Herramme Jeesus Kristus on suurempi kuin saatana. Hän on suurempi kuin pimeyden voimat. Ja me uskomme enemmän siihen, että hän antaa meille sitä, mitä on hyvää. Eikä me uskomme siihen, että perkele olisi jollain tavalla suurempi kuin meidän Jumalamme, että hän aina pääsisi jotakin petkuttamaan meitä ja tuomaan meidän elämämme huonoja asioita. Ei. Jeesus vakuuttaa meille, jos me annamme isältämme hyviä asioita, hän ei anna meille skorpioneja, hän ei anna meille mitään vanhaa, vaan hän antaa sulle ja mulle, mitä meillä on, mitä on hyvää. Ja mä luulen tässä, että kaikki, jotka me olemme täällä läsnä, että meillä on odotus isämme puoleen, että hän haluaa antaa meille hyviä asioita. Kuinka moni teistä voitte yhtyä siihen odotukseen, että isä on hyvä ja hän haluaa antaa meille hyviä asioita. Ja te tiedätte myös, että me halutaan ylistää meidän Herramme. Me emme halua vaan ylistää sen takia, että jos on joku uusi vuotimeno. Me emme halua vaan, että okei, nyt on vähän nyt tällainen musiikkiesitys täällä. Ei vaan me haluamme palvoa meidän Herramme, meidän Isämme, pyhässä hengessä, hengessä ja totuudessa. Ja me olemme niin iloisia, että meillä on taas kerran täällä läsnä Jani Pellikka ja täällä kaikki muusikot, jotka on tullut tänne. Ei vaan esittää asioita meille, vaan he haluavat olla mukana viemässä meitä kaikkia siihen palvontaan ja ylistykseen. Ja sä siellä kotona, säkin voit ylistää siellä sohvassa tai missäkään sä oot ja istut ja katsot tätä lähetystä. Sä voit tulla mukaan. Tiedätkö, meillä on mahtava joku tanssijoita täällä läsnä. Ja tiedätkö, he kantavat myös sellaista voitelua. Se on kyllä pyhä henki, mutta mä sanon nyt vähän silleen, että heissä on vähän tätä Daavidin voitelua. Ja kuningas David oli voideltu pyhällä hengellä, eikö näin? Ja hän oli ylistäjä, hän oli palvoja, hän oli myös tanssija. Ja tiedätkö, tämä ei ole vain joku juttu, vaan siinä on myös sellainen hengellinen ulottuvuus, että me voimme koko meidän olemuksellamme osoittaa sitä, ja vapauttaa sitä iloa, mitä meillä on meidän hengessämme, että pyhä henki pääsee vaikuttamaan heti tämän ylistyksen palvonnan aikana. Ja sä voit myös siellä kotona, missä sä oot, sä voit tehdä pari piruettia vaikka, jos näin tuntuu. Mutta hei, mä sanon vähän sille leikkimielisesti, mutta ihan totta, sä voit myös palvoa ja tanssia Jumala kunniaksi ja ilmaista sitä kiitollisuutta, myös sillä tavalla, koska ylistys ei ole vaan, että meidän suu liikkuu. Ylistys on koko asia, mitä me teemme koko meidän olemuksellamme, ruumillamme, sielullamme ja hengelle. Se on jotakin niin kokonaisvaltaista. Ja tämä on yksi syy tai yksi asia, mitä me olemme saaneet Jumalan armosta saada jonkun verran myös nähdä ja kokea tässä Elävä-sana seurakunnassa. Että nimenomaan että tämä ulottuvuus, että me voimme siis tanssia Jumalan kunniaksi, osoittaa sitä kiitosta myös liikkeillämme. Se on jotakin, mitä Jumala haluaa tuoda myös meidän seurakuntamme. Että se on jotakin osa myös sitä Jumalan palvelusta, mitä voimme tehdä. Ja tervetuloa mukaan tähän kokoukseen. Ja nyt me siirrymme sitten ylistämään. Hei, nousta ylös ja lähdetään liikkeelle. Juhlahunkoit on aistin edessäin, sykeet taivaan ilmpiirin väreilleen. Voiton laulu riimu huuto valloilleen, nyt pääsee kun hän nousee sisälläin. Juhlahunkoit on aistin edessäin, syket taivaan ilmapiirin väreilleen. Voitolla on riimu, huuto valloilleen, nyt pääsee kun hän nousee sisälläin. Toivon kipinän näin silmiin syntyvän, on aika romanssin unelmoimme yhdessä. Voin uutta näkevän, luulin tänä maan. Levo paikkaa,
Tanssi kengät alkaa juttaa. Kuivuus on takana, hyvästi erämaa. Tämä on tarkoitettu rakkaudelle. Hän hykyä lalla, sydämen palloittaa. La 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 nyt on uusi vuosi, jolla kukoita aistiessa syke taivaan peilin värille. Voiton aurion huolta, nyt pääsen kunnan lauseessa sanain. Toivon kipinän, toivon kipinän, nään sinisyttyvän. On aika romanssi. Ei ole aika jäädä murehtimaan ja eiliseen katsomaan. Uusi päivä on koittanut sinun ja minun elämässäni. Nyt se pukee taimelle. Mä halutaan oikein Isä sanoa sulle, oikein huomioida sut, sun läsnäolo tässä päivässä juuri nyt. Mä halutaan huomioida Isä se, mitä sulla on varattuna just mulle, just meille, Suomelle tänä ajanjaksona. Me ei jäädä pettymyksiin. Sä voit, jos sä haluat siellä paikalla sanoa. Sano vaan, mä en halua jäädä pettymyksiin. Mä en halua jäädä
anteeksi antamattomuuteen. Mä en halua jäädä katkeruuteen. Mihinkään sellaisen, joka varastaa mun elämää, joka varastaa unelmilta, joka varastaa unelmoimiselta juuri nyt, vuonna 2015. Me tunnustetaan, Isä, että sulla on niin paljon. Ja me tunnistetaan, että sulla on niin paljon. Me huomaamme ja haluamme huomata, että nyt on puhjennut jotain uutta. Joku sivu on kääntynyt, jotain on tapahtunut. Jotain on tapahtunut. Jokin sivu on kääntynyt. Sisään jää murentumaan. En pettymyksen soihin vellomaan. Esille. Nostetaan meidän kädet. Ja annetaan oikein näin uuden vuoden kunniasta, että kun nousta sieltä se oma ääni. Koska nyt on sun äänen aika nousta. Ei jäädä hiljaiseksi jotenkin muiden taakse. Sun ei aika jäädä enää mihinkään koloon, mihinkään pimennykseen. Vaan Isä on huomioinut sut. Ja jokainen, joka kuulee mun äänen, Isä on huomioinut sut. Isä on huomioinut tämän ajanjakson. Tämän ajanjakson nousta. Ja sen sun oman äänen, oman ylistyksen äänen, oman rakkaussuhteen äänen. On aika nousta vuonna 2015. Me annamme meidän äänemme nousta. Me annamme meidän äänemme nousta korkeuksiin. Mikään ei voi estää meidän äänen nousemista. Mikään ei voi hillitä, mikään ei voi vaimentaa. Tulkoon siis vyöry meidän äänen esiin, koska se on herätyksen ääni. Se on toivon ääni. Se on tanssikenkien ääni. Murheen saappaat jää varastoon. Oh,
kohtaa jokainen sen verran. Avataan he meidän suu. Kukaan ei avaa sun suuta sun puolesta. Pyhä henki ei väkivalloin tule. Raivaa tilaa. Hän on ikään kuin tässä ilman alassa. Eikä vain ikään kuin. Hän on todella voimakkaasti. Vahvasti. Hän odottaa mitä uutta hän saa tehdä Suomessa. Sun ja sun perhekunnan, sun suvun elämässä. Hän odottaa vaan, että se millä tavalla hän houkuttelee, niin sä reagoit siihen, reagoida siihen. Hyvä näiden oikein melodioiden viedä oikein meidät mennessä.
Kirkkauden kultapilviin kietoudumme. Taivainen paratiis ympärillämme. Kätköistä maan jalokivet esiin nostetaan. Kirkkauden kultapilviin kietoudumme. Taivainen paratiis ympärillämme. Kätköistä maan isän hyvyyttä loistamaan. Tänä vuonna kirkkauden kultapilviin kietoudumme. Taivainen paratiis ympärillämme. Kätköistä maan isän hyvyyttä loistamaan. Jatkamme ylistämään hetken tässä, mutta me voimme tässä, just tässä, kun me nyt täällä tavalla palvomme, todella tässä on niin valtava Herran läsnäolo ja kirkkaus täällä, että se vaan humisee. Niin, mutta annetaan myös meidän rakkauden lahjamme ja Herrallemme. Ja tämä, mitä sä tulet antamaan nyt tässä tilaisuudessa, sä voit antaa kortilla myös tuohon meidän kirjamyynnin puolelle, niin tämä lahja menee sitten meidän pääpuhujallamme
Klaus Möller, hän ei ole nyt tässä läsnä tässä kokouksessa. Hän tulee puhumaan sitten illalla, kun meillä on se iltatilaisuus sitten kello 18. Mutta annetaan tässä meidän lahjamme ja kokousavustajat voitte lähteä liikkeelle. Ja samanaikaisesti kun me annamme lahjamme täällä tässä paikan päällä Elävässä seurakunnassa, niin sinä, joka olet siellä kotikatsomossa, sinä voit olla mukana tukemassa tätä valtavaa hienoa työtä, mitä TV7 tekee tässä maassa ja muualla ympäri maailmaa. Se on valtava siunaus meille ja myös meille niin monille seurakunnille ja muille, jotka me voimme olla tällä tavalla levittämässä ja antamassa, mitä meille on tarjottavana myös teille siellä, jotka olette muualla muilla paikakunnilla. Ja tuohon ruutuun tulisi nyt ilmestyä tällainen tukinumero. Ja kun sä soitat siihen, niin se numero on 0600, siis 0600-10077. Ja yksi puhelu, se on sitten 10 euron arvoinen puhelu ja sillä tavalla sä tuet sitten tätä Seiskan työ, TV7 työ. Voi myös ruutuun ilmestyä myös tukitilinumero ja viite, ja sä voit myös sitten sen kautta myös antaa ja tukea tätä ja siunata tätä työtä ja kanavaa. Ja sitten vielä yksi asia. Meillä on tässä tällainen uunituore seurakuntamme tällainen julkaisu, tällainen lehti nimeltään Esy News. Sitä on saatavana ilmaiseksi tuossa eteisestä. Ja te, jotka olette siellä mukana kotona, tekin voitte, jos haluatte, tilata tätä lehteä ilmaiseksi. Voit lähettää tietosi ja viestin sähköpostilla. Ja osoite on info@elavasana.net. Siis info@elavasana.net. Joo, niin sitten se tulee sun kotiis. Ja sitten hetken päästä meillä on ilo, että meidän pastoritiimistä tällä kerralla julistaa ja puhuu pastorimme Veikko Lipponen. Annetaan hänellekin sitten kunnon tervetulos aplodit. Mutta hän tulee sitten ihan kohtaa. Mutta jatketaan vielä hetken ylistämään. Yes. Ja annetaan lahjaa, kannetaan me lahjamme nyt. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Sikahleet murta, sikahleet murta, sikahleet murta. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Sikahleet murta, sikahleet murta, sikahleet murta. Sikahleet murta, sikahleet murta.
sydämessä, Jeesuksen on voimaa. Nimessä, Jeesuksen on voimaa. Se kahleen murta, se kahleen murta, se kahleen murta. Se kahleen murta, se kahleen murta, se kahleen murta. Nimessä Jeesuksen voimaa. Nimessä Jeesuksen vastauksesta, jonka sä annat. Isä, me kiitetään siitä, että sä tunnet jokaisen henkilön tältä rukouspöytään takaa. Sä tiedät kaikki tilanteet, joiden keskellä nämä ihmiset tällä hetkellä elää. Isä, me kiitetään siitä, mitä sä tällä hetkellä teet näiden henkilöiden elämässä. Isä, me kiitetään siitä, että Pyhän Hengen voima murtaa ja tuhoaa kahleita. Sairauden kahleet murtuu. Köyhyyden kirous on voitettu. Kiitos Jeesus kaikista eheytymisistä ihmissuhteissa, sisäisessä ihmisessä, ajatusmaailmassa. Kiitos Herra rukousvastauksista. Kiitos siitä, mitä sä juuri nyt teet näiden ihmisten kohdalla. Jeesuksen nimessä, amen.
Kiitos Herralle. Herra on hyvä. Ja hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Kiitos ylistäjät. Kiitos. Hei vau. Wow. Eikö sulla aikamoista? Mutta sehän jatkuu. Koska Pyhä Henki ei lähde ylistäjien mukana tuosta paikasta. Hän jää tänne. Hän on täällä. Kiitos Herralle. Eikö ole mahtavaa, että kun me ollaan tässä yhdessä koolla Jumalan läsnäolossa Jeesuksen nimessä, korottamassa Isän nimeä, korottamassa Pojan nimeä, korottamassa Pyhää Henkeä, julistamassa Jeesuksen Herrautta uskoen siihen, että hän on Jumalan poika. Hän sikisi Pyhästä Hengestä ja syntyi neitsyt Marjasta. Hän on Jumala, joka tuli ihmiseksi. Hän vuodatti verensä, hän antoi henkensä, jotta koko ihmiskunnan syntitaakka tulisi hoidettua. Ja hän ylösnousi kolmantena päivänä Pyhän Hengen voimasta kuolleista, niin että vanhurskaus julistetaan ja että se uusi liitto hänen veressään astuu voimaan. Eikö se ole mahtavaa, että kun me tähän uskomme, niin me voidaan ottaa ihan rennosti tässä paikassa. Kiitos Herralle. Me voidaan luottaa siihen, että Pyhä Henki, hän on täällä. Ja me tiedetään, että hän on Jumala ja hän on suurempi kuin mikään muu voima maailmassa. Hän on kaiken luoja. Hän on tehnyt kaiken. Hän on kaikki valtias. Jumala, taivaan ja maan luoja. Hän on kaikkialla läsnä oleva. Hän kantaa kaiken omalla sanallansa. Hän ei tarvitse kenenkään apua pysyäkseen pystyssä. Hän ei tarvitse kenenkään apua tehdäkseen mitä ikinä hän haluaa. Ja hän on sanassansa sanonut mitä hän haluaa. Ja Jeesuksen kautta se hänen tahtonsa on toteutunut meidän kaikkien kohdalla. Kiitos Herralle. Eikö se ole mahtavaa, että tässä me voidaan levätä ja luottaa siihen, että hän, joka on tällainen Jumala, niin hän Pyhän Henkensä kautta on täällä meidän keskellä. Me voidaan siis rentoutua, nojata tukevasti siihen selkänojaan siinä suhteessa, mutta samalla istua siinä tuoli etureunalla ja koko ajan odottaa, että mitä hän Pyhä Henki nyt tänään tekee. Et meillä on niinku sellainen odotus, yes, että samalla me rentoudutaan, meillä on se uskon lepo, mutta sitten me istutaan siinä penkin etureunassa ja odotetaan, että hei, mitä hän Pyhä Henki tänään tekee? Millähän tavalla Jeesus tänään täällä meidän keskellä tulee esille? Et me voidaan niinku katsoa koko ajan ympärille, että hei, missähän Pyhä Henki liikkuu, missähän hän vaikuttaa? Ja me voi kaikilla olla se sama odotus, että hän tekee juuri minussa asioita, joita ainoastaan hän pystyy tekemään. Et me voi olla sellainen odotus, me voidaan rentoutua ja odottaa samalla, että mitä hän haluaa ja mitä hän tulee tekemään. Me ei tarvitse odottaa sitä, että illalla mahdollisesti on rukouspalvelu tai ei ole, ja että rukoilijat on mahdollisesti voideltu tai ei ole, koska Jumala, hän on täällä Pyhän Henkensä kautta, ja hän on aina voideltu, koska hän on voitellut. Kiitos Herralle. Sä siis voit odottaa, me voidaan kaikki odottaa sitä, että mitä tahansa voi tapahtua. Jos sä oot sairas, sä voit juuri nyt parantua. Kiitos Herralle. Jos sulla on sielualueella ongelmia, sä voit juuri nyt vapautua. Eikä kenenkään meistä tarvitse pelätä sitä, että saatana jonkun henkensä kautta jostakin nurkan takaa yhtäkkiä hyökkää jonkun kimppuun. Ei hänellä ole siihen oikeuksia tässä paikassa, koska me ollaan koolla täällä Jeesuksen nimessä. Eli me voidaan siis todellakin rentoutua siinä suhteessa. Kiitos Herralle. Tässä on oikeastaan sellainen odotus mulla vuodelle 2015, että tämä tällainen ajattelutapa saa niin kuin lisää ja lisää valtaa tässä meidän maassa. Et kun me tullaan kristillisten seurakuntien tilaisuuksiin, jossa korotetaan Jeesuksen nimeä, niin silloin meillä on odotus siihen, mitä Pyhä Henki tekee. Eikä odotus siihen, mitä mahdollisesti saatana tekee tai ei tee. Hänet on sidottu. Hänet on voitettu. Hänellä ei ole valtaa. Valta on Herralla. Muutetaan meidän ajattelua sillä tavalla, että kun me tullaan yhteen kristilliseen tilaisuuksiin, me odotetaan sitä, mitä Jumala tekee. Eikä pelätä sitä, mitä paholainen mahdollisesti tekee. Hänellä on yksi ainoa asia, mitä hän voi tehdä. Tulla esiin ja painua ulos. Kiitos Jeesus. Ei hänellä ole oikeuksia hyökätä kenenkään kimppuun yhtäkkiä. Ei. Hänen pitää vaan tulla esiin ja lähteä ulos, jos hän jossakin piileskelee. Eikä siinä ole mitään pelättävää.
silloin vapautuu. Kiitos Jeesus. Mutta kun me tulemme yhteen, niin odotetaan sitä, mitä Jumala tekee. Odotetaan sitä, mitä Jeesus tekee. Odotetaan sitä, mitä Pyhä Henki tekee. Koska hän on Jumala. Ja häntä me korotamme. Amen. Kiitos Herra. Tästä tulee hyvä vuosi. Tänään mä uskon, että Pyhä Henki ohjaa sillä tavalla, että nyt mä pikkusen opetan muutamista asioista. Oikeastaan kahdesta syystä. Ensinnäkin on tärkeitä. Ja toisekseen siksi, että ihan tässä vuoden alussa, niin mä haluan taas laittaa vähän sillä tavalla asioita talteen. Ne tulee sitten talteen CD:lle, ne tulee talteen nettiin, ne näkyy tällä hetkellä TV7 kautta ja ne tulee talteen sinne arkistoon. Että sitten myöhemmin niitä voi sieltä katsoa, että mitä on tullut sanottua, mitä on tullut puhuttua, mihin me uskomme, missä on meidän teologiamme perustat. Näihin tällaisia, tässä on oikeastaan nämä kaksi syytä, minkä takia mä haluan tänään opettaa muutamista asioista. Ja sitten kolmas syy on se, että koska ne on tärkeitä, niin miksi ne on tärkeitä? Ne on tärkeitä erityisesti sen takia, että tässä nämä muutamat asiat, jotka mä haluan tuoda esille, on nimenomaan tärkeitä siinä suhteessa, että kun nyt tässäkin uuden vuoden seminaarissa, niin selvästi taas linjana on usko, vanhurskaus ja parantuminen, niin parantumisen ja ylipäänsä näiden Jumalan siunausten, kaiken sen hyvän vastaanottamiseksi, niin on muutamia sellaisia ensiarvoisen tärkeitä asioita, joita meidän täytyy uskovina ymmärtää ja sisäistää ja saada ne sinne meidän sydämellemme ja myöskin vahvasti ajatusmaailmaamme. Eli tässä on ne syyt, minkä takia mä haluan tänään opettaa muutamista asioista. Ja samalla se on valtava etuoikeus. Mä todella koen sen etuoikeutena, että saan olla tässä jakamassa ja saan olla jakamassa myöskin sitten television välityksellä tätä ympäri Suomen maata. Kiitos Herralle. Mä lähden tällaisesta, jonka mä nyt tästä aika lailla luen, luottaen siihen, että näihin lauseisiin tulee mukaan Pyhän Hengen voitelu. Ja mä luotan siihen sen takia, että tämä ei ole mitään sellaista, jonka mä olisin kirjoittanut jostakin jonkun toisen tekstistä tai jostakin muusta lähdeteoksesta, vaan tämä on itse asiassa sellaista, jota Jumalan Pyhä Henki on antanut mulle ihan suoraan. Ja mä uskon, että tässä on myöskin voitelu. Kiitos Herralle siitä, että tässä on, nyt alkaa vuosi 2015, se on itse asiassa ihan käsittämätöntä, että nyt ollaan menty jo 15 vuotta 2000-lukua. Kyllä Jeesuksen tulo täytyy olla jo todella, todella, todella lähellä. Tänään se on lähempänä kuin eilen, huomenna se on taas vähän lähempänä. Kiitos Herra. Mutta tässäkin seurakunnassa mä oon saanut palvella, että nyt alkaa 15 vuosi, että yhtenä seurakunnan pastoreista saan olla palvelemassa. Ja tässä matkan varrella on tietysti yhtä ja toista Pyhä Henki puhunut, yhtä ja toista on nähnyt. Ja erityisen paljon on tietysti saanut rohkaistua ja tullut rohkaistuksi siitä, että on nähnyt, että nämä tietyt uskon periaatteet, nämä vahvat evankeliumin totuudet vanhurskaudesta, uudesta henkilöllisyydestä, niin ne, jotka todella on sitten tarttunut kiinni ja tarttunut myöskin kiinni siihen yksinkertaiseen uskon todellisuuteen, joka on sitä, että myöskin puhua tätä uskoansa omaan elämäänsä, tunnustaa Jumalan sanaa omaan elämäänsä, puhua ulos sitä, kuka on, mitä omistaa ja mitä on Jeesuksessa Kristuksessa. Ja millä tavalla kaikki tämä on sitten niiden kohdalla, jotka siihen todella on tarttunut, niin vaikuttanut sellaisella tavalla, että heidän elämä on todellakin muuttunut. Et meilläkin tässä seurakunnassa on lukemattomia sellaisia tapauksia, joista todella näkee sen, että millä tavalla Jumalan sana uskoon yhdistettynä on saanut tuoda vapautta ja muutosta ihmisten elämään. Kiitos Herralle. Herra on hyvä. Mutta siis otetaan rennosti edelleenkin. Rentoudutaan Jumalan läsnäolossa. Hän tietää, mitä hän tekee. Kiitos Herralle. Kiitos Herralle. Tämä on tietysti jännä paikka siinä mielessä, että kun täällä seisoo ja Pyhä Henki vaikuttaa, niin tulee niin kuin koko ajan sellaisia
asioita, joita nousee sydämelle, että joihin voisi puuttua, josta voisi sanoa jotakin. Ja sitten täytyy niin kuin arvioida tässä edessä, että mikä on sellainen, mihin suuntaan Pyhänkin sitten todella haluaa viedä. Mitä hän haluaa, että sanotaan. Sitten ei ehkä niin siellä penkissä aina tiedosta, mutta kun meillä on tässä seurakunnassa se lähtökohta, että me halutaan kulkea siinä Pyhänkin virrassa, Pyhänkin ohjauksessa, niin täällä edes täytyy kyllä niin kuin tietyllä tavalla aralla tunnolla seistä. Mutta niin kuin nytkin tässä, niin tässä taas aika monia asioita on ilmassa, mutta nyt mä en niihin tartu. Vaan mä menen tähän, mistä mä lupasin lukea nämä lauseet, luottaen siihen, että Pyhänkin on mukana. Armo on ilmainen, mutta ei halpa arvoinen. Tänään mä puhun armosta ja vanhurskaudesta. Armo on ilmainen, mutta ei halpa arvoinen. Aivan. Ensimmäinen korinttolaiskirja 6:20. Sillä te olette kalliisti ostetut, kirkastakaa siis Jumala ruumiissanne. No tästä tulee nyt sitten vähän niin kuin mennään tuota pääsiäisajan tapahtumaa näin joulun jälkeen. Mutta eikö se ole ihan hyvä käydä pääsiäisajan tapahtumia läpi muulonkin kuin vaan pääsiäisenä? Koska sen takia me olemme täällä, mitä pääsiäisellä tapahtui. Kiitos Herralle. Jouluna, pääsiäisenä, Jeesuksen kautta. Kun aika on täysi, Jeesus, Jumalan sana, tulee lihaksi, isä lähettää pojan. Hän riisuu yltänsä kaiken jumaluutensa ja elää ihmisenä ihmisten joukossa. Hän on riippuvainen sanan opetuksesta, ohjauksesta ja nuhteesta. Hän astuu palvelutehtäväänsä ja toimii siinä Pyhän Hengen voitelemana ihmisenä. Hän antaa esimerkin uudesti syntyneestä ihmisestä ja tuo esille kuvan Jumalasta täydellisenä. Aika tulee astua ristille Isän Jumalan uhrikaritsana ja kaikkina uhreina koko ihmiskunnan hyväksi. Getsemaanen puutarhassa Jeesus taistelee rukouksessa voittaakseen sielunsa. Jeesus tietää, mitä ristin kuolema merkitsee. Jeesus totisesti tietää, mitä kuolema koko ihmiskunnan syntitaakan kantajana merkitsee. Pontius Pilatus luovuttaa Jeesuksen Messiaan ruoskittavaksi tyydyttääkseen fariseusten, kirjanoppineiden ja pappien vihan ja verenhimon. Sama verenhimo tarttuu roomalaisiin sotilaisiin. Yhtäkkiä he näkevät edessään miehen, johon he ovat kuulleet väittäneen olevansa kuningas. Heillä on yksi kuningas, keisari, Jumalan sijainen maan päällä. Mutta he ruoskivat Jumalan. He eivät välitä, vaikka vanki sattuisi kuolemaan heidän käsiinsä. Onhan niin tapahtunut ennenkin. Jeesus ei voi vielä antaa henkeään. Koko ajan hän näkee silmiensä edessä meidät kärsimässä rangaistusta tulisessa järvessä iankaikkisesti. Hän taistelee kuolemaa vastaan päästäkseen Golgatan ristille. Hän ei voi antaa henkeään sotilaiden käsiin ja tielle matkalla Golgatalle. Hän näkee silmiensä edessä minut. Hän näkee silmiensä edessä meidät. Hän taistelee kuolemaa vastaan, tunteakseen kuoleman tuskan, koko hirvittävyyden. Hän näkee silmiensä edessä meidät. Hänen täytyy päästä Golgatan ristille. Hän näkee silmiensä edessä meidät kärsimässä iankaikkisesti helvetin tulessa, jos hän ei pääse Golgatan ristille. Hän taistelee kuolemaa vastaan, tunteakseen kuoleman tuskan koko hirvittävyyden, koska hän näkee silmiensä edessä meidät. Hän tietää, että ainoa paikka koko maailman kaikkeudessa, jossa synnitön ja vanhurskas, viaton väärän puolesta, voi ottaa päällensä koko ihmiskunnan synnin, se on Golgatan ristillä. Ainoa paikka, jossa hän voi sanoa, se on täytetty, on Golgatan ristillä.
Ainoa paikka, missä hän voi antaa henkensä ja josta hän voi astua alas tuonelaan, on Golgatan risti. Hän, joka on vanhurskas, mutta joka tehtiin synniksi niin, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Siitä ilosta, mikä oli asetettu hänen eteensä, hän häpeästä välittämättä kärsi rangaistuksen. Hän näkee silmiensä edessä meidät. Hän näkee silmiensä edessä meidät istumassa kanssaan isän oikealla puolella taivaassa. Hän näkee silmiensä edessä meidät täytettynä pyhällä hengellä. Hän näkee silmiensä edessä meidät veljenään kanssaperillisinä isän perintöön. Hän näkee silmiensä edessä meidät vanhurskaina, pyhinä ja täydellisinä. Hän näkee silmiensä edessä meidät sellaisena kuin hän näkee itsensä. Hän näkee silmiensä edessä meidät avoimen taivaan alla. Hän taistelee kuolemaa vastaan päästäkseen Golgatan ristille. Hän taistelee kuolemaa vastaan, jotta hän Golgatan ristillä voisi huutaa, Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Se on täytetty. Ristillä Jeesus on täydellisenä ihmisenä ja täydellisenä Jumalana. Jumala laittaa koko ihmiskunnan syntitaakan perisynnistä alkaen Jeesuksen kannettavaksi. Jeesus antaa henkensä. Isä laittaa Jeesuksen kärsittäväksi koko synnin rangaistuksen. Rangaistuksen, josta kaikki kirjoitukset puhuvat. Jeesus kuolee ja astuu alas tuonelaan. Poika Jumala kokee eron isästä Jumalasta. Ihminen ihmisen edestä, Jumala ihmisen puolesta. Jeesus taistelee viimeisen taistelunsa elämän puolesta kuolemaa vastaan, tuonelassa kuoleman tuskan keskellä. Jossain toisaalla ilmavalloissa paholainen joukkoineen juhlii vastustajansa kuolemaa. Jeesus on kuulijainen isälle ja odottaa pyhää henkeä ylösnousemus aamuun saakka. Jeesuksella on valta ottaa takaisin henkensä, mutta hän ei tee sitä oma-aloitteisesti. Kolmannen päivän aamuna Jeesus pyhän hengen aloitteesta ja pyhän hengen herättämänä nousee ylös kuolleista. Hän ilmestyy Marialle ja kertoo menevänsä isän tykö. Hän nousee taivaaseen ja hankkii iankaikkisen lunastuksen koko ihmiskunnalle oman veriuhrinsa hinnalla. Vanhurskaus julistetaan ihmiskunnan ylle. Hän on hankkinut kuuliaisuudellaan nimen, joka on kaikkia nimiä korkeampi. Hän antaa nimensä seuraajille. Ovi Jumalan valtakuntaan on auki, ja maailma on auki taivasten valtakunnalle. Uudesti syntymisen, uuden liiton kautta taivasten valtakunta alkaa kasvaa maan päällä. Maailmaan on syntynyt uusi ihmislaji, kristityt. Synnin valta on murrettu, kuoleman valta on murrettu. Paholaisen valta on murrettu. Sairauden valta on murrettu. Taivas on auki. Jumalan pyhän hengen temppeli on perustettu maan päälle. Kiitos Herra. Tästä on kysymys. Tästä on kysymys. Tästä on kysymys. Meille armo on ilmainen. Jumalalle se maksoi kaiken. Ja sen takia se ei meille ole halpa arvoinen. Kiitos Jeesus. Tämä oli se toinen osa. Tämä on nimittäin kaiken perusta. Tämä on kaiken perusta. Tästä kaikki lähtee. Näin paljon hän on meitä rakastanut. Ja sen takia me rakastamme. Ja kun tämä on se lähtökohta, että hän on kaiken tehnyt. Isä on kaiken tehnyt rakkaudestansa ihmistä kohtaa Jeesuksessa Kristuksessa.
niin mä uskon, että nyt vuosi 2015 tulee olemaan myöskin sellainen vuosi, että nyt viimeisetkin rippeet sellaisesta ajatusmallista, jolla me yritämme tekemällä ansaita jotakin Jumalalta, romutetaan. Ne on pikkuhiljaa tullut enemmän ja enemmän alas tässäkin maassa. Mutta mä uskon, että 2015 on sellainen vuosi, että ne tulee lisää alas, kunnes ne on kertakaikkisesti alhaalla. Kiitos Jeesus. Kaiken sen tähden, mitä hän on tehnyt, koko tuon armon toiminnan perustan tähden, meidän ei ollenkaan tarvitse eikä kannata yrittää ansaita teoillamme Jumalalta yhtään mitään. Se on mahdotonta, koska hän on antanut meille kaiken. Hän on antanut meille kaiken. Ja sen tähden, mitä Jeesus teki, me olemme myöskin ansainneet kaiken. Sanotaan yhdessä, minä ansaitsen kaiken hyvän. Minä ansaitsen kaiken hyvän, koska Jeesus on sen minulle antanut. Koska Jeesus on sen minulle antanut. Eikö se ole mahtavaa? Eikö se ole mahtavaa? Kun meillä niin monta kertaa on se ajatus, että voi voi, en mä ansaitse mitään. No et ansaitsekaan. Mut Jeesus on ansainnut ja sen takia sinä ansaitset. Mut tekemällä et ansaitse yhtään mitään. Ei koskaan. Sillä ei ole ansainnut mitään, eikä sillä tule ansaitsemaan. Ei ikinä. Siis voidaan kerta kaikkiaan sanoutua irti siitä ajattelumallista, että me tekemällä ansaitsisimme jotain hyvää Jumalalta. Näin se ei mene. Mutta sen sijaan, olkoon 2015 sellainen vuosi, että me voidaankin kääntää tämä näin, että sen ansion tähden, mikä meillä on Jeesuksessa, minä teen. Ja uskon. Vau. Sen ansion tähden, mikä minulla on Jeesuksessa, minä uskon ja teen. Silloin me ollaan armon perustalla. Kiitos Herra. Okei. Nyt sitten vähän armosta ja vanhurskaudesta lisää. Ja tässä on nyt sitten muutama sellainen asia, joka auttaa paljon. Ensinnäkin se meidän asemamme Kristuksessa, joka on armon hengen kertakaikkinen teko. Toinen korintolaiskirja 5:17. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut, katso uusi, on sijaan tullut. Ja sitten siinä samassa luvussa jäi 21. Sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Jeesuksen ristinkuoleman ja ylösnousemuksen kautta vanhurskaus on julistettu. Jeesuksen veri on siellä isän valtaistuimen edessä tänä päivänä ihan yhtä tuoreena kuin se oli silloin, kun hän se vuodatti. Ja se puhuu tästä uudesta liitosta, ja se uusi liitto on siis se, että maailmaan on syntynyt uusi ihmislaji nimeltään kristityt. He on niitä, jotka on ottanut vastaan pelastuksen, ja joiden sisimmässä ihmishengessä pyhähenki on tehnyt tuon uudesti synnyttävän työn. Ja kaikki vanha on kadonnut, ja uusi on tullut tilalle, ja tuo uusi on julistettu Jumalan vanhurskaudeksi, ja Jumalan pyhähenki itse, Jumala itse, on asettunut tuohon uudesti syntyneeseen ihmishenkeen asumaan. Paljon täydellisemmistä työtä ei voi tehdä. Kiitos Herralle. Että ensin hävitetään vanha, luodaan tilalle uusi, ja sitten vielä Jumala itse muuttaa siihen asumaan. Siinä ei paljon ole sijaa enää vähemmyyden tunnolle, eikä alemmuuden tunnolle. Kaikki on Jumalasta, ja hän itse asuu sinussa ja minussa. Kiitos Herralle. Kiitos Herralle. Ja niin kuin me tässä seurakunnassa jatkuvasti puhumme siitä, mitä vanhurskaus tarkoittaa, niin me muistetaan, että se tarkoittaa ensinnäkin sitä, että meillä on täysin synnitön asema Jumala edessä, hengessä. Täysin synnitön asema. Ja meillä on myöskin se täydellisyys suhteessa Jumalan lakiin, joka on siis mahtava asia. Koska me voidaan sanoa Jumalan edessä,
koska olen vanhurskas Jeesuksessa Kristuksessa, niin olen sellaisessa asemassa niin kuin en koskaan olisi tehnyt mitään väärää. Ja sitten me voidaan sanoa, että koska olen Jeesuksessa Kristuksessa, niin hänessä olen myöskin kaiken tehnyt ihan oikein. Kaiken olen tehnyt juuri lain vaatimalla tavalla. Hänessä, Jeesuksessa Kristuksessa. Hänen ansionsa on minun ansioni. Ja koska Jumalan sana lupaa, että jokainen, joka koko Jumalan lain täyttää, on osallinen kaikkeen siihen perintöön, mikä siellä on luvattuna, niin koska Jeesus on kaiken tämän minun puolestani tehnyt, ja koska sen ansiona hän antanut minun ansiokseni, niin minä voin sanoa, että kaikki Jumalan sanan lupaukset kuuluu minulle Jeesuksen ansiosta ja Jeesuksen vanhurskauden tähden. Koska lain edessä olen täydellinen. Kiitos Herralle. Onhan se aikamoista. Onhan se aikamoista. Vanhurskaus antaa myöskin sen hallintavallan suhteessa paholaiseen. Asemamme Kristuksessa uusina luomuksina. Kun me vastustamme perkelettä, niin sen on paettava. Kun sinä vastustat paholaista, sen on paettava. Koska Jeesus on voittanut ja vanhurskaus on julistettu ja hallintavalta on siirretty. Kaikki on sinun, olet saanut lahjaksi. Mutta kaikki tämä siis hengessä. Ja nyt tähän väliin mä otan sitten sen toisen asian, joka on todella tärkeä. Siis tässä on nyt ensinnäkin se, että me ymmärrämme vanhurskauden, me ymmärrämme armon, me ymmärrämme laupeuden. Ja sitten, että me ymmärrämme myöskin sen, mitä, minkälaisia me olemme, mikä on tämä ihmisen kokonaisuus. Nimittäin jos ei näitä asioita ymmärrä, niin silloin tietyt asiat jää ihan loputtoman epäselviksi. Esimerkiksi tämä juuri, että sinä olet vanhurskas hengessä. Mitä se tarkoittaa? Miten mä voin sanoa, että mä olen täydellinen lain edessä ja mä olen synnitön Jumala edessä, kun mä kuitenkin tiedän, mitä mä teen? No, jos et sä osaa arvioida sitä, minkälainen ihminen on oikein, niin tätähän sä et koskaan ymmärräkään. Ihminen on siis henki, jolla on sielu ja joka asuu tässä kehossa. Ja nyt taas tässä mä haluan sanoa sen, että näiden 15 vuoden aikana mä oon huomannut sen, että toistuvasti tulee niitä hyökkäyksiä, jotka varoittaa ihmisiä ja kristittyjä uskovia siitä, että jos kuulet opetusta hengestä, sielusta ja ruumiista, niin ole varovainen. Se on väärää oppia. Se on gnostisismia. No älä hyvä ihminen usko noita puheita. Ei se ole sitä. Ei sillä ole mitään tekemistä sen kanssa. Se on Jumalan sanan totuutta. Ihminen on henki, jolla on sielu ja hän asuu tässä kehossa. Sillä ei ole myöskään mitään tekemistä sellaisen niin sanotun dualistisen opetuksen kanssa. Joka lähtee niin kuin siitä lähtökohdasta, että kaikki hengellinen on tärkeämpää kuin fyysinen. Ei. Se Jumalan sana opetus on lähinnä, jos jotain sanaa käytettäisiin, niin holistinen. Se käsittelee ihmistä kokonaisuutena. Mutta ainoa, joka pystyy ihmisen kokonaisuuden oikealla tavalla jakamaan, on Jumalan sana. Ja Jumalan sana jakaa ihmisen kokonaisuuden henkeen, sieluun ja ruumiiseen. Mutta tietenkin ihminen on kokonaisuus. Kun sä katsot mua, sä näet minut. Ja tässä on henki, jolla on sielu ja joka asuu tässä kehossa. Ja noin yleisesti ottaen ja pääsääntöisesti tämä paketti on kasassa. Voi olla, että Jumala yhtäkkiä yliluonnollisella tavalla kuljettaa meitä hengessä jonnekin toiseen paikkaan. Ja voi olla, että hän yliluonnollisesti kuljettaa ihan koko ihmisen jonnekin toiseen paikkaan. Mutta pääsääntöisesti tässä on tämä paketti ja tällaisena Jumala meitä myöskin kokonaisuutena käsittelee. Jumalalle on tärkeää, että meidän kehomme voi hyvin. Hänelle on hyvin tärkeää se, että meidän sielumme voi hyvin. Että me olemme tasapainoisia tunteiltamme, ajatusmaailmaltamme, tahdoltamme. Mutta meidän henki-ihmisemme, hän on kertakaikkisesti tehnyt täydelliseksi. Se on se ihmishenki, joka on uudesti syntynyt.
Kun me ollaan otettu vastaan pelastus, niin se suurin ihme on tapahtunut siellä ihmishengessä. Siellä sydämen salassa olevassa ihmisessä, ihmisessä, jota me emme näin normaalisti näe. Siellä on tapahtunut se suurin ihme. No jos sä olit kalju, niin sä olit kalju uudesti syntymisen jälkeenkin, jollei Jumala tee ihmettä. Ja jos olit lihava, sä olit lihava uudesti syntymisen jälkeenkin, jos ei Jumala mahdollisesti tehnyt ihmettä. Jos sä olit pitkä, sun pituutesi ei muuttunut. Jos olit lyhyt, sä et kasvanut. Sama myöskin siellä ajatusmaailman puolella. Se ajatusmaailma on se, jossa meillä on ne haasteet. Ihmishenki on tehty täydelliseksi. Siellä ei ole enää mitään haasteita. Ihmishengessä ei ole haasteita. Jumalan henki asuu siellä. Haasteet on ajatusmaailmassa. Haasteet on kehossa. Mutta jos me ruokkimme ja ravitsemme tuota meidän sisäistä ihmistä Jumalan sanalla ja tiedostamme tämän, minkälaisia me olemme, niin silloin alkaa tapahtua se, että tuo sisäinen ihminen, jolla on täydet edellytykset kasvaa täyteen aikuisuuteen, niin alkaa enemmän ja enemmän ottaa hallintavaltaa koko ihmisestä. Ja kun me uudistamme meidän ajatusmaailmamme Jumalan sanalla, niin me alamme ajatella niin kuin Jumala. Kiitos Herralle, se on mahdollista. Se on jokaiselle uudesti syntyneelle mahdollista, koska Jumalan sana on voimakas ja Pyhä Henki on voimakas. Ja he vaikuttavat meidän sisimmässä. Eli siis ajatusmaailma voi uudistaa. Mä takaan, että se on mahdollista. Ennen kuin mä tulin uskoon, mä väitin, että mä olin ateisti. Ajatukset ovat muuttuneet. Paljon on sellaisia ajatuksia, jotka on muuttunut. Osa heti, osa pikkuhiljaa. Osan kanssa ei tarvinnut tehdä ollenkaan töitä. Osan kanssa on joutunut tekemään paljonkin töitä. Ja osan kanssa joutuu tekemään edelleenkin töitä. Kiitos Herralle, mutta se on mahtavaa, koska sitä ei tarvitse tehdä yksin eikä omassa voimassa. Siihen ei nimittäin pysty, mutta Jumalan sanan ja Pyhän Hengen avulla pystyy. Ja sitä hän haluaa. Kiitos Herralle. Mutta siis siellä henki-ihmisessä kaikki on täydellistä. Se on täydellinen. Eli siis kukaan meistä ei valehtele, kun me sanomme, että Jumalan edessä asemani on niin kuin en koskaan olisi tehnyt syntiä. Jumalan edessä asemani on lain edessä niin kuin olisin kaiken aina tehnyt oikein. Ja minulla on hallintavalta paholaisen ylitse. Tämä perustuu siihen, mitä Jeesus on tehnyt. Tämä on Jumalan armoa. Se on annettu kaikille. Ja se on jokaisen uudesti syntyneen sisimmässä todellisuutta ja faktaa. Kiitos Herralle. Ja siihen ei tunteet vaikuta. Jumala haluaa sitä, että me ollaan tunne-elämältämme myöskin tasapainoisia. Me ei siis tarvitse taistella tunteita vastaan. Kun tuntuu, että alkaa ilo vallata, niin ei tarvitse sanoa Jeesuksen nimessä ilo, mä vastustan sua. Hyvänä uutisana kaikille. Kun ilo alkaa vallata, ei tarvitse sanoa Jeesuksen nimessä mä vastustan sinua perkele. Voi iloisesti ottaa vastaan ilon tunteet. Jos varvas alkaa heilua, antaa heilua. Jos käsi alkaa iloita, niin antaa sen iloita. Ja jos kasvoille nousee hymy, niin antaa sen nousta. Kiitos Herralle. Mutta jos on surua, ei sitäkään tarvitse vastustaa. Ylipäänsä meidän ei tarvitse niin kuin tunteisiimme suhtautua sillä tavalla, että ne on meidän vihollisia. Ei ne ole meidän vihollisia. Jumala haluaa, että me olemme tunne-elämältämme tasapainoisia. Hän ei ole luonut meistä robotteja. Sellaisia me emme ole. Mutta mitä hän ei halua, on se, että nuo meidän tunteemme vaikuttavat meidän uskoomme. Meidän uskomme voi vaikuttaa ja pitäisikin vaikuttaa meidän tunteisiimme, mutta meidän tunteemme eivät saa vaikuttaa meidän uskoomme, koska meidän uskoomme vaikuttaa ainoastaan Jumalan sana. Ainoastaan se, mitä Jeesus on tehnyt. Ei tunteet, ei tuntemukset. Kiitos Herralle. No nyt sitten se eläminen kristittynä. Meillä on siis tuo asema vanhurskaina. Mutta entä sitten se meidän elämämme kristittyinä? Me olemme siis asemaltamme vanhurskaita, mutta yllätys, yllätys, teoltamme epätäydellisiä. Vai onko mä ainoa? Kiitos Herralle. Jaakob 3:2.
Ja tässä tulee taas se helpotus. Kaikki voidaan jo etukäteen huokaista helpotuksesta. Sillä monessa kohdassa me kaikki hairahdumme. Jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies ja kykenee hillitsemään myös koko ruumiinsa. Siinä on ihan hyvä päämäärä. Ensimmäinen Johanneksen kirje 1, 8 ja 10. Ensimmäinen Johanneksen kirje 1, 8 ja 10. Jos väitämme, että me ole syntisiä, me petämme itsemme, eikä totuus ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos väitämme, ettemme ole syntiä tehneet, teemme hänestä valehtelijan, eikä hänen sanansa ole meissä. Jos väitämme, ettemme ole syntisiä. Mites tämä nyt oikein sitten stemmaa tuon asian kanssa? Kun just todettiin, että me emme enää ole syntisiä, vaan me olemme vanhurskaita. Niin, hengessä. Jeesuksen työn kautta. Mutta mikä se meidän lähtökohta on? Joka ikinen meistä ennen uudesti syntymää oli auttamattomasti syntinen. Ja se on se mikä meidän pitäisi niin kuin kaikkien pitää mielessä. Muuten nimittäin ensirakkaus kylmenee. Meidän joka ikisen lähtökohta, vaikka se olisi mikä, vaikka se olisi ollut kuinka hyvä ja hieno ihminen, niin jos et ollut ottanut vastaan pelastusta, niin Jumalan silmissä olit auttamattomasti syntinen, saastainen ja matkalla kohti kadotusta. Se on se meidän kaikkien lähtökohta. Mutta Jeesuksen armosta ja Jeesuksen lunastustyön kautta ja sen pelastuksen kautta, mikä me ollaan otettu vastaan, me olemme saaneet tuon uudesti syntymisen pesun. Ja meistä on tullut Jumalan vanhurskaita. Mutta se kaikkien ihmisten lähtökohta perisynnin tähden oli siis tuo syntisyys. No sitten tässä sanotaan, jos me tunnustamme syntimme. Jos me tunnustamme syntimme. No ensinnäkin me tunnustamme syntimme silloin, kun me otamme vastaan pelastuksen. Me myönnämme sen, että me tarvitsemme pelastusta. Olen syntinen, matkalla kohti kadotusta, tarvitsen pelastuksen. Kiitos Jeesus, pelasta minut nyt. Ja sitten hän tekee sen. No siitäkin eteenpäin. Vaikka meidän asemamme Jeesuksessa Kristuksessa on täysin synnitön, niin me emme voi kuitenkaan sortua sellaiseen hengelliseen ylpeyteen. Että me ajattelisimme, että no meidän elämämme on ihan täydellistä, vaikka tekisi mitä. Sitä nimitetään kirkkohistoriassa antinomianismiksi, joka tarkoittaa laittomuutta. Jossa siis ajatellaan, että koska olen vanhurskas, niin sit mä saan tehdä mitä vaan. Eikä mun tarvitse ollenkaan välittää siitä, mitä teen. Ei se ole niin. Vaan me myönnämme ja tunnustamme sen, että meillä jokaisella elämässämme on se meidän lihallinen, uudistumaton puoli, joka aika ajoin ottaa yliotteen. Se kyllä kannattaa myöntää. Se auttaa hirveästi eteenpäin menemisessä. Kiitos Herralle. Mutta kiitos Herralle siitä, mitä hän sanoo. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi. Ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Ja se yhdistyy siihen, mikä on sitten se viimeinen, syntiä tehneet. Jos ja kun teet syntiä, niin kyllä sinä sen tiedät. Naapurit ei ehkä, mutta sinä kyllä. Meillä kenelläkään uudesti syntyneellä ei ole niin paatunut omatunto, ettemmekö me tietäisi silloin, kun me teemme väärin. Kiitos Herralle siitä. Tässä on muuten myöskin sellainen helpottava asia. Ei ole olemassa sellaisia itselle salaisia syntejä. Ei siis tarvitse Jumalan edessä ajatella, että hei, onkohan minussa jotain sellaista salaista syntiä, joka estää minua ottamasta vastaan siunauksia. Ei. Ei. Sinulle itsellesi synnit ei ole salaisia. Ei yksikään uudesti syntynyt ole niin paatunut. Uudesti syntymätön kyllä. Mutta ei uudesti syntynyt.
koska Jumalan henki asuu meidän hengessämme. Ja hengessämme me olemme täydellisiä. Ja meidän omatuntomme puhuu. Mutta kiitos Herralle, jos me tiedämme, että me olemme tehneet syntiä. Ja kun me tiedämme, että me olemme sitä tehneet, niin nopeasti kuin suinkin, me tulemme siihen Jeesuksen läsnäoloon ja vetoamme hänen vereensä. Ja hän puhuu isälle meidän puolestamme. Ja sitten me voidaan olla isä edessä niin kuin sitä ei olisi koskaan tapahtunut. Me ollaan pyydetty anteeksi, me ollaan myönnetty, otettu vastaan puhdistus, saatu täydellisesti anteeksi, saatu täydellinen puhdistus ja voidaan jatkaa eteenpäin niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Mutta tätä ei oteta uskon kautta sillä tavalla vastaan, että oikaistaan yksi mutka. Ja ajatellaan, että mä nyt otan vaan uskon kautta vastaan. Ei. Täytyy käydä tämä lävitse, jotta saa anteeksi. Mutta anteeksi saa, koska Jeesus on meidän esirukoilijamme ja Jumala on laupias. Kiitos Herralle. Eikä se muuta edelleenkään meidän asemamme. Meidän asemamme on edelleenkin se sama. Täydellinen lapsen asema Jumala edessä. Kiitos Herralle. Eikö se ole mahtavaa? Eikö se ole niin upeata se, että Jumalan armo ja laupeus suojelee meitä niin joka puolelta? Että yhdenkään uudesti syntyneen Jumalan lapsen ei tarvitsisi sanoa, että hän on Jumalan rakkauden armo ja siunauksen ulkopuolella. Hän ei ole. Kukaan ei ole. Koska Jeesus on avannut tien isän tykö ja se on aina auki. Se on aina auki. Ei ole niin synkkää syntiä, joka sen tien sulkisi. Kiitos Herralle. Mutta ei ole myöskään niin kirkasta omavanhuskauden tekoa, joka sen tien avaisi. Kiitos Herralle. Tässä on siis se meidän yllemme luetun vanhurskauden voima. Hengessä meidät on tehty vanhurskaiksi. Ja sitten meidän koko elämämme ylle on myöskin luettu vanhurskaus. Jumala näkee meidät aina Jeesuksessa Kristuksessa. Aina. Kiitos Herralle. Sinä olet hänessä ja pysyt hänessä. Hän pitää sinusta kiinni. Hän muuten pitää sinusta kiinni lujasti. Hän pitää äärimmäisen lujasti sinusta kiinni. Se on itse asiassa aivan hämmästyttävää, kuinka lujasti hän pitää omastansa kiinni. Vahingossa hänen lapseudestansa ei luiskahda pois. Eikä mikään yksittäinen synti voi tehdä tyhjäksi lapseksi ottamista. Kiitos Herralle. Hän pitää lujasti kiinni. Hän pitää lujasti kiinni. Ja kaikki tulee siihen, että se, minkä hän teki, oli niin kerta kaikki sen kallisarvosta. Ja koska hän sen teki, niin hän todellakin haluaa pitää kiinni siitä, mitä hän on tehnyt. Se on hänen rakkautta. Että on niin kalliilla hinnalla ostettu. Että sen takia hän todellakin niin kuin vaalimalla vaalii ja varjelemalla varjelee meitä siinä ihmeellisessä läsnäolossansa. Niin kuin kanaemo poikasiansa. Kiitos Herralle. Mutta sitten siinä samalla. Mikä on sellaista, mitä juuri sinä voit antaa hänelle? No joku voi ajatella, että no se on mun kuuliaisuuteni. Se on hyvä. Mutta sitäkään ei olisi ilman hänen tekoansa. No joku voi ajatella, että no mun voi antaa hänelle mun tekoni. Se on hyvä. Mutta niitäkään ei olisi ilman hänen tekoansa.
No joku voi ajatella, että no, mutta mä voin antaa hänelle mun uskoni. Se on hyvä. Mutta sitäkään olisi ilman häntä. Mitä on sellaista, jota juuri sinä ja minä, ja ainoastaan sinä ja minä, voidaan antaa hänelle? Ja joku ajatteli, no rakkaus. Mutta sitäkään ei olisi ilman häntä. Mutta on yksi asia, jonka ainoastaan sinä ja minä voidaan antaa hänelle. Ja se on se sinun läsnäolo hänen kanssaan. Kasvaa hänen rakkaudestaan, mutta hän ei siihen pakota. Mutta koska hän on rakastanut, niin me rakastamme. Kiitos Jeesus. Mutta sitä, että hän saa olla juuri sinun kanssa. Sitä ei mikään korvaa. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja sen takia Jeesus kuoli. Sen takia hän ylösnousi. Sitä isän rakkaus vaatii. Läsnäoloa. Vau! Wow. Sinä olet hänessä ja pysyt hänessä. Hän pitää sinusta kiinni. Ja me roikutaan hänessä kiinni. Kiitos Herralle, että me ei tarvitse epätoivoisesti roikkua. Me pysymme. No sitten vielä yksi asia, joka valaisee lisää tätä kokonaisuutta. Ensimmäinen Korintolaiskirja 3:1. Minä en voinut puhua teille, veljet, niin kuin hengellisille ihmisille puhutaan, vaan niin kuin puhutaan vanhan luontonsa vallassa oleville, niille, jotka ovat Kristuksen tuntemisessa vielä pikkulapsia. No kiitos Herralle, tämä ei päde meihin. Voit pyyhkiä tämän pois sieltä Raamatusta. Tämä ei koske minua. Kiitos Herralle. Mutta siis... tuossa korintolaiskirjeen luvun jakeissa tulee tällaiset asiat esille, kun luonnollinen ihminen, tämä on siitä vanhasta Evolut-kirkkokäännöksestä, tulee luonnollinen ihminen, tulee lihallinen ihminen ja tulee hengellinen ihminen. Tällaisena Jumala ihmisiä näkee ja katselee. Ensinnäkin hän tietysti näkee kahdenlaisia ihmisiä, omia lapsiansa, ja niitä, jotka eivät ole hänen lapsiansa. Jotka Jumalan sanan mukaan paholaisen lapsia. Matkalla kohti kadotusta. Se on kyllä 2015kin ihan totta. Kannattaa siis siirtyä perheestä toiseen. Mutta sitten hän näkee myöskin tällä tavalla. Ensinnäkin hän näkee siis luonnollisia ihmisiä. Se luonnollinen ihminen on pelastumaton ihminen, jolla on synnin luonto. Hänen henki-ihmisessä ei ole uudesti syntynyt. Jumalan pyhä henki ei asu hänessä. Sitten hän näkee lihallisia ihmisiä. Ja lihallinen ihminen on sellainen, joka on sitten näiden aistien hallitsema. Ja myöskin se hänen oma tahtonsa heittelee häntä sinne tänne. Kiitos Herralle, meillä on oma tahto. Mutta Herra vaikuttaa meidän omassa tahdossa tahtomista ja tekemistä, jos me annamme. Ja kun me annamme, niin elämä on paljon helpompaa. Mutta tästä tulee myöskin se puoli, että sitten se meidän tunne-elämämme ja se meidän aistimaailmamme ja meidän fyysiset kokemuksemme on niitä, jotka sitten ohjailevat meidän uskoamme, jos me olemme lihallisia. No tässä tullaan siis siihen, että mä en kysy kropalta, miltä tuntuu. Mä sanon sille. Mä en kysy mun ajatusmaailmattani kaikissa asioissa, mitä ajattelet. Mä sanon sille, mitä sen pitää ajatella.
Ja tässä tulee juuri se, että minä olen henki ja minulla on sielu. Minun sieluni ei minua hallitse. Minun henkeni hallitsee. Yes. Jumalan sanan ja Pyhän Hengen kanssa. Yes. Ja sillä on käsivarsi, joka tarttuu sinne ajatusmaailmaan ja sanot stop, stop, stop. Noin et muuten ajattele. No miksen? No sen takia, kun sana sanoo näin. Halleluja! Kiitos Jeesus. No mutta kun se on niin, ne ei mitään muttia, ole hiljaa. Sana sanoo niin. Halleluja! Ja minä uskon siihen, ja sinä ajattelet muuten sielu ihan just näin. Kiitos Herralle. Meidän uskomme perustuu vain ja ainoastaan Jumalan sanaan. Se perustuu Jumalan sanaan, ja Pyhä Henki tekee sen eläväksi. Meillä siis voi olla hyvä ja tasapainoinen tunne-elämä. No sitten on tuo hengellinen ihminen, joka on Pyhän Hengen hallitsema.